Sitten kaksi norjalaista peräkkäin. Anders Jacobsen 217 metriä ensimmäisellä, mutta tuttua Jacobsen ja toinen hyppy samana päivänä vain 194,5 metriä. Kumpi lantin puoli sitten kääntyy tämän päivän ensimmäisessä hypyssä? Näin lähtee norjalainen Ilmojen Halki. Oberstdorfissa on Lentomäki kilpailun voittaja ja katsokaa tätä mittaa. Anders Jacobsen Norja siirtyy kärkeen puomilta 17. Kilpailun pisin hyppy 230,5 metriä. Se on Jacobsenin uusi pituusennätys. Mutta näitä Jacobsen tarvitsisi yhtenä kilpailupäivänä 2 vieliäkseen kärkitiloille. Toivottavasti norjalainen onnistuu tänään myös toisella hypyllään. Todella komeaa hypyn vientiä. Pää on siellä suksien alapuolella välillä. Ilmavirrat tietysti liikuttelevat suksia, mutta sen verran jäykkää suksia tässä käytetään, etteivät ihan sitten puuskat pääse miestä heittämään. Ja Kojonkoskenkin tuuletukset ovat tietysti sitä luokkaa, mitä tämä hyppy ansaitsee. Ykköstila